Yes, eli lukulumo. Mä näytän tässä nyt ensin vähän dioilla noita meidän perusominaisuuksia, jos käyttö ei ole vielä hirveän tuttua tai haluaa sitä kerrata. Ja sitten mä näytän tosiaan vielä tuolta meidän selaimen kautta niitä ominaisuuksia sillä lailla oikeasti. Elikkäs ihan kerraten tosiaan, mikä se lukulumo on. Tässä on näitä meidän uusia NS-päivityksiäkin samalla, eli no, tiedätte varmasti, että digitaalinen monikielinen kuva- ja äänikirjapalvelu, eli meillä tosiaan tällä hetkellä tuolla Vaka-versiossa on yli 1900 lasten ja nuorten kirjaa, jotka valitaan tosiaan asiantuntijoiden kanssa, ja ne tulee meille sitten kustantamoilta suoraan aina sitä mukaan, mitä kustantajat sitten haluaa meille sitten ikinä antaakaan. Mutta tosiaan meiltä voi myös toivoa kirjoja tai kirjasarjoja, että yritetään niitä sitten toteuttaa aina parhaimpamme mukaan totta kai. Mutta tosiaan yli 70, tai tällä hetkellä 70 kieltä meillä on tällä hetkellä. Ei tietenkään sillä lailla, että jokaisessa kirjassa on 70 kieltä, mutta kuitenkin, että 70 eri kielellä löytyy meillä tällä hetkellä sitten monipuolisesti kirjoja ja eri kategorioissa sitten. Ja voin niitä näyttää tuossa hetken päästä sitten enemmän. Mutta tosiaan tässä tämä meidän ehkä juttu, mikä on, niin yritetään, että kaikilla olisi semmoinen tasavertainen mahdollisuus päästä sitten sinne kirjojen ja kirjallisuuden pariin, että se on varsinkin, jos on vaikka monikielisiä lapsiakin sitten päiväkotiryhmissä, että kaikilla olisi mahdollisuus lukea sitten vaikka omalla kielellä kirjoja ja sitten mahdollisesti siinä samalla sitten kehittyä siinä suomen kielessä sitten siinä rinnalla. Ja ihan lyhyesti käyn nämä ihan perusasiat, eli tosiaan kirjautuminen. Tällä hetkellähän vaihdettiin nyt niin sinne Kotkaan, että kaikissa päiväkodeissa olisi se semmoinen yksikkökohtainen päiväkotitunnus, eli että siellä on aikaisemmin ollut päiväkotien alla henkilökohtaisilla sähköposteilla tunnuksia, mutta nyt tehtiin muutos, että tästä eteenpäin tosiaan olisi aina yksikössä yhdet tunnukset, joita voi sitten kaikki käyttää sitten, ja tosiaan yhteen tunnusten alle on mahdollista luoda tosiaan 10 eri profiilia. Esimerkiksi jos jonkun päiväkodin alla on vaikka sitten eri ryhmiä sitten, niin jokainen ryhmä voi luoda sinne sitten oman vielä profiilinsakin. Eli kun on kirjautunut sisään sillä yksikön tunnuksella ja salasanalla, niin sen jälkeen tulee se profiilisivu, jonne voi 10 profiilia luoda maksimissaan, vaikka jokaiselle ryhmälle tosiaan sitten oma. Ja sitten voi käyttää sitä niin sanotusti sen ryhmän henkilökohtaisena profiilina sitten ja sinne luoda omia kirjahyllyjä ja käyttää sitä sitten. Mutta se helpottaa tosiaan sitä, että jos vaikka tosiaan ei joku ole vaikka töissä tai vaihtuu vaikka henkilökuntaa tai vastaavaa mitä muuta vaan, niin on ne yhdet yksikkökohtaiset tunnukset, niin helpottaa ehdottomasti, niin ne on kaikilla toivottavasti tiedossa. Ja sitten tuossa mainitsin äsken, mä menen nyt näihin perusominaisuuksiin tässä dioilla ensin, eli että se mikä hyödyttää ehdottomasti myös lisäksi sitä työskentelyä lukulumon parissa ja ehkä helpottaa sitä arkea, niin sen lisäksi, että tosiaan niitä profiileja voi luoda eri ryhmille, niin sitten sinne profiilin alle voi luoda oman kirjahyllyn. Esimerkiksi sitten, että jos siinä ryhmässä on monta eri aikuista, niin sitten voi kuitenkin luoda sinne oman kirjahyllyn, johon voi sitten valmiiksi etsiä tämmöisiä viikko- tai vuositeeman mukaisia kirjoja, että kun se päiväkodin arki on kuitenkin tosi nopeata ja sitten jos siinä pitäisi alkaa nyt etsimään jotain sopivaa kirjaa, niin ei välttämättä löydy, niin niitä voi sitten ehdottomasti napsia sieltä kaikista kirjoista siihen omaan kirjahyllyyn, joka siinä etusivulla sitten on. Ja voin näyttää kohta, että miten se kirjahylly luodaan, mutta suosittelen ehdottomasti semmoista sitten vaikka jokaiselle ryhmän aikuiselle oma kirjahylly, jota voi sitten, sinne voi lisäillä sitten haluamiaan kirjoja. Ja mitä muita ihan perusominaisuuksia tässä käyn vielä läpi on tosiaan, mitä löytyy, jos tablettia nimenomaan käyttää sitten siellä päiväkodilla, niin miten pystyy suodattamaan tai mitä pystyy ylipäätänsä suodattamaan, niin pystyy ikäryhmän tai kielen mukaan ja ne löytyy sieltä oikealta yläkulmasta. Eli tosiaan siellä on semmoinen maapallon näköinen pylpyrä, niin sieltä pystyy suodattamaan kielen mukaan, eli että saa katsoa vaikka, että jos haluaa kirjoja kuunnella jollain tietyllä kielellä, niin sieltä pystyy hakemaan ja löytää vain tietynkieliset kirjat, tai sitten tuon ikäryhmän mukaan, eli että vaikka tuossa Vaka-versiossa taitaa olla 0-8-vuotiaat, niin pystyy sitten suodattamaan vaikka 0-2-vuotiaiden mukaan tai vastaavaa. Ja totta kai sitten oma hakukenttä, mistä voi hakea sitten joko kirjahyllyn mukaan vaikka tunnetaidot tai sitten vaikka jonkun kirjan mukaan, nimen mukaan tai kirjailijan mukaan, niin sieltä sitten voi löytää erilaisia kirjoja.
Ja vielä ennen kuin menen näyttää tuosta selainversiosta, niin tässä tosiaan on vielä ominaisuuksia, mitä kirjan kanssa voi niin sanotusti tehdä sen lukemisen lisäksi. Eli kun napsauttaa sen kirjan auki, niin täältä tulee tämmöinen ominaisuussivu sitten. Eli se, mitä voi päiväkodilla ehdottomasti hyödyntää sitten, niin kannattaa ensinnäkin se, että lukee, mitä siinä kirjassa tosiaan tapahtuu. Mutta sitten tästä sivulta voi myös nopeasti vilkaista, että millä kielillä sen kirjan voi kuunnella. Että jos ei mene sieltä erikseen, että hakee jollain tietyllä kielellä, niin sitten tuosta voi ainakin nopeasti vilkaista, että mitä kieliä nyt tolle on saatavilla. Esimerkiksi tämä Kuutorni on semmoinen, missä on tosi monta eri kieltä, ja tämä on muutenkin mun mielestä aika kiva kirja, niin suosittelen sitä samalla. Mutta tästä näkyy tosiaan myös samalla sen kesto, että jos sen kuuntelee, niin tämäkin kestää esimerkiksi 6 minuuttia 13 sekuntia, ja tätä suositellaan 4-7-vuotiaille. Muita ominaisuuksia täällä on, että voi jakaa kirjan. Tämä jako-ominaisuus toimii silloin, jos on vaikka oma sähköposti ja sitten kollegan sähköposti, niin sitten sillä lailla voi jakaa sen organisaation sisällä, että valitettavasti ei toimi, jos jakaa profiililta profiilille, mutta tosiaan muuten sitten pystyy sitä kautta jakamaan kirjan. Sitten on lisätä kirjahyllyyn, eli tuo plussa tarkoittaa sitä, että jos sulla on se oma kirjahylly siellä, vaikka se Bean kirjahylly, niin tuosta sen pystyy siihen kirjan lisäämään. Sitten voi napsaista suosikkeihin tosiaan sen, joka myös on siinä etusivulla. Se muodostuu siihen se hylly. Tai sitten on tuommoisia kirjakeskusteluita. Voin näyttää ne kohta hetken päästä uudestaan tai paremmin. Ja sitten on QR-koodi-ominaisuus, eli että voi tosiaan, kun tuosta painaa, niin voi QR-koodin, sen voi tulostaa esimerkiksi, jos haluaa laittaa vaikka päiväkodin seinälle ja siitä vaikka sitten niin sanotusti kirjautua siihen kirjaan sisälle. Tai sitten voi vaikka tosiaan avata sen vaikka isolle screenille, ja jos lapset on jo sen verran taitavia, että pystyy lukemaan sen vaikka padilta siitä, niin voi vaikka semmoista sitten hyödyntää. Siinä kirjan ominaisuuksia. Tässä on nyt tämmöinen pieni kuvakaappaus kirjasta, joka on auki. Näkyy ihan toi alakulma. Näitä ominaisuuksia tässä zoomailen, eli tosiaan mitä pystyy tekemään kirjan sisällä sitten, eli pystyy vaihtamaan kieltä. Eli tämä on nyt siitä Kuutorni-kirjasta, niin jos on mahdollista vaihtaa se äänenkieli, niin täällä alakulmassa on tämmöinen taas maapalloikoni, ja sitä kautta sitten pystyy vaihtamaan vaikka lennosta sitten kieltä, eli sitä voi kuunnella ensin vaikka suomen kielellä, ja sitten pystyy klikkaamaan ja vaihtamaan vaikka arabian kielelle esimerkiksi, tai millä nyt haluamalleen kielelle sitten haluaa. Jos tätä maapalloa ei ole, niin se ei johdu kenestäkään, ei sinusta eikä minusta eikä meistä eikä kenestäkään, vaan tosiaan, että siinä kirjassa ei ole sillä hetkellä muita kielivaihtoehtoja muuta kuin suomen kieli, joten silloin sitä maapalloikonia ei tuonne alareunaan edes tule. Sitten totta kai volyymi, lukunopeus, eli että jos haluaa, että se lukija lukee vähän hitaammin tai nopeammin, ja sitten on vielä automaattinen sivunkääntö, joka toimii vaikka siinä, että jos vaikka laittaa kirjan auki lapsille ja se lukija lukee sitä, niin sitten se automaattisesti myös kääntyy se sivu aina, kun se sivu pääsee loppuun, niin ei tarvitse olla siinä kenenkään aikuisen sitä tosiaan laittamassa sitten eteenpäin. Ja myös päinvastoin, jos haluaa itse lukea sitä kirjaa, niin siitä voi klikasta sen automaattisen sivunkäännön sitten pois päältä. Ja sitten vaan käännellä sivuja klikkaamalla eteenpäin. Vielä ennen kuin menen tuonne selainversioon näyttämään näitä, niin en pysty tästä koneelta tätä näyttämään. Tässä on tämmöinen ominaisuus, zoomausominaisuus, mikä on tosiaan padilla. Eli jos se kirja on tosiaan siinä auki padilla, niin sitten pystyy 2 sormella zoomaamaan johonkin kuvaan, että saa siitä kuvasta vähän isomman. Eli tässä on nyt zoomattu sitten tuohon itkevään karhuun, niin sillä lailla voi tarkastella esimerkiksi sitten vaikka, että jos on jotain hyviä ilmeitä tai pieniä yksityiskohtia tai haluaa keskustella jostain yksityiskohdasta enemmän, niin sitten kannattaa tosiaan zoomata vaikka vähän lähemmäs, tai jos vaikka heijastaa jonnekin seinälle, esimerkiksi pystyy heijastamaan tuon kuvan, niin sitten pystyy hyödyntämään sitä vaikka, että se voi vaikka piirtää mallissa tai vastaavaa olla siinä leikin taustakuvana tai muuta. Eli ihan mitä vaan keksitte. Näytän nyt tosiaan tuosta selaimesta noita ominaisuuksia myös, niin pääsette kunnolla tosiaan vielä näkemään, että missä nuo ominaisuudet, mitä äsken näytin, niin missä ne sijaitsee. Eli tässä se Lukulumon etusivu sitten. Tämä nyt on selainversio, eli mä olen tosiaan tietokoneella app.lukulumo.fi kirjautunut sisään.
Ja sitten se toinen vaihtoehto on tosiaan sen tabletin kautta sitten lataamalla sen sovelluksen esimerkiksi, tai kännykällekin voi tietysti ladata sovelluksena sitten Lukulumon. Mutta täältä se tosiaan näyttää se etusivu, siinä se mun oma kirjahylly on, jonne mä oon kerännyt muutaman kirjan. Ja jos kaipaa jotain inspiraatiota, että hei, että mitä hän voisi lukea ynnä muuta, niin sitten suosittelen ihan vaan selaamaan tätä meidän etusivua. Tämä päivittyy kirjahyllyt tähän aina silloin tällöin. Se menee vähän sillä kausittain, että mikä olisi ajankohtaista, että vaikka talvena on talviaiheisia kirjoja tässä etusivulla paljon, tai mitä muuta sitten meidän taustatiimi haluaa siihen nostaa, että mikä on ajankohtaista. Mutta tosiaan nyt esimerkiksi täällä näkyy vaikka ystävänpäiväkirja. Kun ystävänpäivä lähestyy, niin täällä on vähän siihen aiheeseen sopivia kirjoja esimerkiksi, jos haluaa niistä inspiroitua. Sitten on ihan teemoittain vaikka sadut. Sitten on matikkapuheeseen soveltuvaa kirjallisuutta, että pystyy helposti justiin tunnistamaan ja opettelemaan vaikka numeroita tai sijainteja vaikka, että missä lelu sijaitsee ynnä muuta. Tai vaikka ylipäätänsä vaan käymään läpi havaintoja näiden kirjojen avulla, tekemään havaintoja ja tuomaan tuommoista matikkakäsitteistöä sitten siihen lukuhetkeen samalla. Seikkailuaiheisia, tunnetaidot, luonto, moninaisuus, eri kulttuuritaustan perheitä ja lapsia esimerkiksi näissä kirjoissa. Ja sitten mitä meiltä usein myös kysytään on, että onko missään pidempiä kirjoja tai voiko keston avulla näitä suodattaa, niin tässä etusivulla on myös 3 hyllyä, missä on keston mukaan, eli kesto 10-20 minuuttia, kesto 20-40 minuuttia ja kesto yli 40 minuuttia. Eli jos kaipaa vaikka nukkariin jotain sopivaa kirjaa tai vaikka jollekin pidemmälle hetkelle, niin täältä esimerkiksi kaikki kirjat, jotka on yli 40 minuuttia, niin löytyy sitten tästä hyllystä. Jos olet tietokoneella ja pystyt sitä käyttämään ja pääset selaimella, niin meillä myös täältä hakukentästä oikealta pystyy keston mukaan suodattamaan. Eli täällä on tämä suurennuslasi ja sitten kesto ja sen mukaan. Mä en tätä sillä näytä usein varhaiskasvatuksen näissä koulutuksissa, kun tabletit on useimmiten se, mitä käytetään varhaiskasvatuksessa, mutta jos koneella pääset myös kirjautumaan helposti päiväkodilla, niin sitten tosiaan pystyy tämmöisen hakujutun tekemään. Tämä ei valitettavasti meillä ole, tuohon sovellusversioon ei ole mahdollista tämmöistä suodatinta tosiaan saada. Noin. Eli tosiaan etusivulta näytin nuo hyllyt, ja tosiaan myös kun tekee hakuja, niin voi hakea myös tosiaan sen kirjahyllyn nimellä vaikka tunnetaidot. Et jos haluaa kaikki kirjat, mitkä liittyy tunteisiin tai vastaavaa, niin pystyy hakemaan senkin perusteella sitten, ja siitä sitten inspiroitua. Sitten totta kai kielihyllyt. Olette näitä varmasti ehkä selannutkin, mutta nyt sanon uudestaan kertaan vielä, eli siellä tosiaan löytyy eri kielihyllyjä, jotka on aakkosjärjestyksessä Albaaniasta lähtien, eli kaikki 70 kieltä on tosiaan täältä, jos haluaa löytää jollain tietyllä kielellä ja hypätä sitä kautta johonkin kirjaan. Sitten on kategoriat, eli täältä pystyy myös lisää suodattamaan ja etsimään vaihtoehtoja. Ja vinkkaan esimerkiksi, meillä on täällä oma kategoria laulukirjoista. Meillä tällä hetkellä 22 laulukirjaa on esimerkiksi, ja täällä on nyt tämmöisiä aika perinteisiä suomalaisia lauluja, muutama vaikka Karhu nukkuu ja Oli synkkä yö ynnä muuta. Ja sitten on vähän muilla kielillä, saksan kielellä, espanjan kielellä ja ruotsin kielellä myös sitten lauluja, mutta muutama löytyy. Ja sitten esimerkiksi ikäryhmien mukaan tai vaikka sitten tietokirjat ja niin edelleen. Eli tuotakin voi sitten hyödyntää. Vielä sen verran vinkkaan, mikä meillä on uusi ominaisuus, on semmoinen, että meillä on tullut tämmöisiä kirjakohtaisia kirjakeskustelukysymyksiä. Esimerkiksi, tässä on nyt Saat Puuro ja Pikkusiskon, niin täältä kirjakeskustelusta, kirjojen ominaisuuksista pääsee katsomaan juuri siihen kirjaan soveltuvat kysymykset. Ja näitä tulee meillä koko ajan nyt lisää sitten ja lisääntyy tuohon hyllyyn sitten. Että tässä näkyy aina tosiaan se sivunumero ja sitten, että voi hyödyntää, että mitä sitten voi vaikka kysyä lapsilta sitten, jos kaipaa siihen jotain inspiraatiota sitten. Ja sitten myös on täällä tämmöiset sanat, eli että olemme valinneet jokaisesta kirjasta tärkeitä sanoja, joista voi hyvä keskustella lapsen ymmärryksen lisäämiseksi, niin täällä on jotain tämmöisiä yksittäisiä sanoja, mihinkä on sitten kuvaus. Tämä on tämmöinen uusi ominaisuus, meillä lisääntyy nämä koko ajan, mutta ihan vinkkinä tosiaan, että voi vilkaista noitakin sitten.
Sitten vielä näytän tosiaan noita kirjaominaisuuksia lisää, eli se kirjahyllyn luominen, niin se tapahtuu tosiaan täältä vasemmasta yläkulmasta, eli täällä on tämmöinen uusi kirjahylly. Sitä voi klikata ja laitan sinne nyt vaikka Niinan kirjahylly. Valitaan symboli ja sitten tallennetaan. Ja vielä se kirjahylly ei näy tässä, eli siihen pitää ensin lisätä kirjoja. Eli kirjojen lisääminen tapahtuu sillä lailla, että joko klikkailet kirjoja ja tänne oikeaan yläkulmaan tulee tämmöinen paneeli, missä lukee lisää kirjahyllyyn. Ja lisätään kirjahyllyyn ja valitaan se kirjahylly sitten, jonka jälkeen se ilmestyy sitten tähän etusivulle. Ja tosiaan suosittelen, nopeuttaa varmasti arkea, kun löytyy jo tästä sitten, että voi tähän jokainen ryhmä, niin tosiaan aikuinen vaikka omaa sitten kirjahyllyn rajattomasti niin monta kuin haluaa. Profiileja oli 10, mutta kirjahyllylle ei ole mitään määrää. Sitten tosiaan täältä pystyy myös sitten laittamaan siihen kirjahyllyyn. Ja nyt näytän tosiaan vielä tuosta, kun avaa sen kirjan ja kun sitä kirjaa luetaan, niin täältä löytyy näitä ominaisuuksia lisää. Täältä volyymit pois. Eli täällä on tosiaan nyt tämä kielivalikko. Tähän Kuutorni-kirjaan, mitä käytän esimerkkinä, tosiaan löytyy tosi monta eri kieltä. Ja laitan täältä nyt sitten esimerkkinä, aloitan kuuntelemaan suomen kielellä tätä sivua. Torni, Sindre ajattelee. Korkea torni, joka nousee aina taivaaseen ja kuuhun asti. Mutta kuka sen rakentaa? Kuvittele maailman korkein torni, Sindre sanoo rakennusmestarille. Niin korkea, että se ulottuu kuuhun asti. Rakennusmestari miettii. Siitä tulisi kyllä mahdottoman korkea torni. Ihan valtavasti rautaa. Ihan mahdottomasti pultteja. Ja sitten jos haluaa tuon saman aukeaman heti vaikka kuunnella perään jollain toisella kielellä, niin se onnistuu, että laittaa hetkeksi aikaa pysäyttää tuota kirjaa. Ja vaikka sitten valitsen täältä nyt vaikka sitten unkarin kielen ja sitten uudestaan päällä, niin se sivu alkaa alusta. Egy torony jut az eszébe. Egy hatalmas torony, ami egészen az égig nyúlik és eléri a holdat. De ki fogja megépíteni? Képzeld el a világ legmagasabb tornyát, mondja Sindre az építőmesternek. Akkora lenne, hogy a holdig is felérne. Az építőmester elgondolkodik. Az egy óriási torony. Noin, eli tosiaan, että mahdollisuus on vaikka sitten kuunnella vaikka joku monikielisen lapsen kanssa sitten, että ensin kuuntelee sen vaikka omalla äidinkielellä ja sitten uudestaan suomen kielellä tai vastaavaa, että vaihtelee aina tai voi vaikka arvuutella lapsiryhmässä, että mikä kieli on kyseessä tai vastaavaa. Elikkä, ja sitten tosiaan täällä alhaalla oli vielä tämä volyymi, lukunopeus ja sitten oli tosiaan se automaattinen sivunkääntö. Mulla se nyt on päällä ja nyt se on sitten pois. Että jos haluaa itse vaikka lukea, niin sitten kannattaa ottaa tuo automaattinen sivunkääntö pois käytöstä. Ja sitten vaikka volyymit sitten vielä pois, niin siinä ei ole sitä lukijaa ollenkaan mukana. Ja sitten vaan klikkailla sivuja tosiaan eteenpäin. Ja täällä ylhäällä tosiaan on tämmöinen kirjanmerkki vielä, että jos haluaa, että jää tähän kohtaan, niin voi lisätä kirjanmerkin, että klikkaamalla, niin sitten kun avaat uudestaan sen kirjan, niin sitten se tosiaan se sitten jatkuu sitä samasta kohdasta. Noin. Täältä vielä semmoinen, mitä muuten nyt sanon, kun tässä katson tätä etusivua, niin meillä osa kirjoista on tällaisia, että siinä ei ole ollenkaan ääntä. Eli että ne on tullut meille tuolta kustantamoilta sillä lailla, että näissä nyt ei ole vielä audiota. Ja näissä on tämmöinen ominaisuus tällä hetkellä, mikä kannattaa huomioida, että ottaa tämän automaattisen sivunkäännön pois päältä. Koska jos sitä ei ota pois päältä ja sen laittaa tosiaan painaa playtä, niin se kirja kelaa automaattisesti loppuun. Se on semmoinen ominaisuus, mistä me yritetään päästä nyt eroon, mutta tosiaan että tiedätte, että tuommoisissa kirjoissa ei siis ole ääntä ihan itsessänsä, että ei ole vikaa laitteessa eikä missään, vaan että tuossa kirjassa ei vaan sitä ääninauhaa vielä ole. Että meille välillä tulee semmoisia kirjoja aluksi, että tiedätte sen sitten myös. Tästä mä oon nyt esitellyt oikeastaan kaiken. Vielä vinkkaan vielä täältä, että täällä vasemmalla on tämmöinen hallintapaneeli, eli täältä pystyy hallita myös kirjahyllyjä, että voi vaikka poistaa sitten kirjahyllyjä, jos ei enää tarvitse jotain.
Noin. Täältä pääsee myös pedagogiseen oppaaseen, jos haluaa sitä lukea meiltä. Se avaa, sieltä voi lukea myös lisää toiminnallisia vinkkejä. Ja sitten tosiaan usein kysytyistä kysymyksistä pääsee suoraan meidän nettisivuille, missä on vinkkejä myös ihan peruskäyttöön. Eli tämä avautuu tänne meidän tämmöisen asiakaspalvelusivustolle. Ja täältä Lukulumo. Ja täällä on usein kysyttyjä kysymyksiä ja sitten vastauksia. Esimerkiksi mitä ovat kirjahyllyt ynnä muut semmoiset. Noin. Ja jatkan nyt tosiaan sitten vielä muutaman pedagogisen vinkin parissa sitten. Tässä muutama kirjavinkkaus samalla. Nämä osuvat tuonne VASUn oppimisen osa-alueisiin, eli tosiaan kieltenrikas maailma, ympäristökasvatus, ilmaisu, tunnetaidot ja erilaiset perheet ja kulttuurit. Ja sitten ekstrana toi matikkapuhe. Eli tosiaan tuossa on pari vinkkiä, tuommoinen Värejä meressä, joka on vähän tuommoinen riimikirja voisi sanoa. Ja sitten siellä tutustutaan eri väreihin samalla sitten tuollaisten meren elävien kautta. Just itse asiassa luin tuota kirjaa viikonloppuna mun siskon lapselle, hän tykkäsi sitä tosi paljon, eli että siinä on tosi selkeästi toistetaan paljon värejä ja erilaisia muotoja, ja sitten tosiaan kun siinä paljon tulee semmoista vähän lorun muodossa, niin siinä kuulee hyvin sitä semmoista, tai tulee paljon toistoja ja suomen kielellä semmoista puhemelodiaa ynnä muuta, niin se on varmasti semmoiseen suomen kielen tutustumiseen ynnä muun kielen opetukseen varmasti aika hyvä kirja sitten. Ja muutenkin mun mielestä se oli visuaalisesti tosi hienoa, että sitä voisit hyödyntää. Esimerkiksi jos haluaa vaikka itse maalailla samanlaisia tällaisia meren eläviä, niin kuin tässä oli tämmöinen vaaleanpunainen löllö medusa, niin tosiaan voi käyttää sit siinä inspiraation taustalla. Ja sitten tosiaan Lohikäärmeen tuli on semmoinen kirja, missä on meillä kanssa tosi monta eri kieltä, niin sen takia vinkkaa sen tuossa aina myös, että jos tosiaan haluaa löytää kirjan, missä on paljon eri kieliä, niin sen Kuutornin lisäksi ainakin toi Lohikäärmeen tuli on semmoinen kirja sitten, missä varmasti löytyy monta eri kieltä. Sitten tosiaan ilmaisuun, tunnetaitoihin ynnä muuta, niin tosiaan mä vinkkaan näistä karhukirjoista. Ne on mun mielestä tosi visuaalisesti kauniita, hienoja. Niissä on paljon isoja värikkäitä kuvia ja muotoja ja paljon ilmeitä ja ynnä muuta semmoista, että siinä voi pohtia yhdessä, että mitähän karhu mahtaa ajatella ja tehdä. Ja sitten niissä on aika vähän tekstiä, että voi just keskittyä kaikissa niihin kuviin ynnä muuta sitten. Ja sitten tosiaan tuommoinen uusi kirjasarja, missä on Alberta mukana. Siinä on tuommoisia tavallisia hetkiä, mitä päiväkodin arjessa varmasti on, ja erilaisia tunnetiloja. Siinä Albertalla on tässä kirjassa esimerkiksi vähän tyhmä päivä, niin siinä sitten pystyy seuraamaan, miten se Alberta selviää siitä päivästä sitten ja mikä hänen päivänsä pelastaa. Ja tosiaan esimerkiksi olen ottanut tuohon satukoodauksen myös, mitä voi tehdä päiväkodilla tuollaisten kirjojen kanssa, missä on vaikka paljon kuvia, niin kuin tuossa Mur-kirjasarjassa, eli että sen sijasta, että luetaan lapselle se kirja semmoisena kuin se on, niin lapset voi itse satukoodata sen vaikka selittämällä ja kertomalla, mitä siinä tarinassa tapahtuu, ja kehitetään sen kuvien ja ilmeiden ja eleiden ynnä muiden semmoisten ympärille sitten uusi satu, eli koodataan se kokonaan uudestansa. Tai vaikka, että mitä tapahtuu, jos se vaikka kirja alkaa sillä, mihin se loppuu, tai mitä tapahtuu, jos tämä karhu näyttäisikin aivan erilaiselta, tai että jos se päähenkilö tässä kirjassa olisikin vaikka toi lintu tai muuta vastaavaa, eli millainen tarina siitä muodostuu, jos se periaatteessa hajotetaan ja rikotaan ja vaihdetaan juonen paikkaa vaikka alusta loppuun tai lopusta alkuun tai vastaavaa, niin millainen tarina siitä lasten mielessä sitten muodostuukaan. Sitten tosiaan meillä on se moninaisuushylly, missä tosiaan on paljon sitten erilaisia perheitä ja kulttuureita. Tuossa tuommoinen vinkkaus Mennään jo naapuriin esimerkiksi, niin siinä on tuommoinen naapurusto, missä on eri kulttuuritaustan omaavia lapsia ja perheitä. Ja sitten Avainhukassa kertoo tuommoisesta kerrostalosta, jossa on monta eri sitten perhettä. Ja aina kurkataan sinne oven taakse, että millainen perhe tai ihminen siellä sitten asuu ja millaisessa, tai mitä hänen arkeensa kuuluu ynnä muuta semmoista. Ympäristökasvatus, siihen liittyviä kirjoja. Tuommoinen Metsämörri-sarja on ainakin uusi. Tuossa esimerkiksi käydään ilmansuuntia ja sitten havainnoidaan metsäympäristöä. Siinä on vaikka kasvattajallekin semmoisia tukikysymyksiä ynnä muita, mikä auttaa sitten havainnoimaan sitten, että mitä siinä kirjassa tapahtuu. Ja sitten vielä aikaisemmin mainitsin tuosta matikkapuheesta. Meillä se hylly siellä on. Ja meillä on vaikka Pikkuli toi kirjasarja, missä on sitten vaikka tuommoinen
ihan matikka-aiheinenkin. Ja sitten muita kirjoja löytyy siitä, minkä kanssa voi harjoitella justiin asioiden havainnointia ja vertailua ja just näitä sijaintikäsitteitä ynnä muita sitten semmoisia. Elikkä siitä. Ja vielä tähän loppuun muutamia ideoita lukuhetkeen, eli tosiaan miten sitä voisi lisää sitä innostusta luoda niiden kirjojen pariin ja miten voi hyödyntää sitten lukulumoakin siinä sitten, niin esimerkiksi, että noita kansiahan saa tulostaa, eli se on ihan ok tosiaan meiltä niitä siellä tulostella, niin tosiaan vaikka arvotaan pussista seuraava kirjan kansi, että mikä voisi olla vaikka viikon kirja tai vastaavaa, tai sitten arvaillaan äänimaailmojen perusteella seuraavan kirjan teema, tai mikä kirja siellä nyt on, että vaikka että voidaan kuunnella vaikka joku yksi virke tai sivu jostain kirjasta, ja sitten lapset voivat arvuutella, että olikohan kyse tästä kirjasta vai tästä kirjasta vai tästä kirjasta. Tai vaikka tai sitten päinvastoin vaikka, että laitetaan jonnekin, jos siinä kirjassa on joku hahmo, niin se opettaja voi kirjoittaa vaikka joku kirjeen hahmolta oppilaalle eläytyä sitten siihen, tai ottaa vaikka jonkun hahmon semmoiseksi NS-maskotiksi sitten sinne viikkoon. Mutta niin, että siitä tulee semmoinen innostava hetki, että lapset alkaa odottaa sitä lukuhetkeä, ja niitä olisi paljon siellä viikon aikana, niin se on tosi tärkeää. Ja nämä on semmoisia pieniä asioita, millä voi lisätä sitä innostusta sitten myös sellaisten lasten parissa, jotka ei ole ehkä niistä kirjoista niin sitten innostuneita. Ja sitten totta kai satudiplomin tekeminen, että merkataan aina ylös, että montako kirjaa ollaan vaikka luettu, tai lapsi voi itse merkata, tai piirtää vaikka noiden kirjojen kansia, että tämän kirjan mä oon lukenut, ja näyttää niitä vaikka sitten kotona, että hei, että nämä kirjat mä oon lukenut, tai näin monta me ollaan luettu yhdessä. Rentoutushetkikirjaa kuunnellen, ihan vaikka, että voi vaikka makoilla maassa ja kuunnella kirjaa. Ja sitten se on siinä mielessä hyvä, että kun sen voi jättää sen lukijan siihen lukemaan, niin sitten aikuisilla vapautuu kädet ja he voivat sitten keskittyä sitten vaikka jonkin lapsiin, jotka ei ehkä jaksa sitten rentoutua tai ei malta istua tai olla, niin sitten saa vapauttaa tosiaan sitä kasvattajan aikaa sitten siinä, kun siinä saa sen äänikirjan siihen sitten lukemaan sitä kirjaa. Ja tuossa sitten vielä viimeinen, että voi vaikka integroida liikuntaan tekemällä vaikka metsämyrrin seikkailuradan tai tekemällä metsämyrrin metsäretken tai vastaavaa, niin lapset muistaa siitä, että hei, että me luettiin tosiaan tämä kirja ja löytyykään samoja asioita metsästä, mitä tuolla Metsämörrin kirjassa vaikka sitten oli. Ja viimeisenä näytän vielä tosiaan, että meiltä löytyy lisää materiaalia varhaiskasvatukseen meidän tuolta lukulumo.fi-sivulta. Eli tosiaan, tästä näyttääkin. Lukulumo.fi, näin. Eli voi mennä joko ilteducation.com tai sitten lukulumo.fi, eli molemmat uudelleen ohjautuu tähän etusivulle. Ja täältä meiltä löytyy inspiraatioita ja uutisia ja sieltä sitten materiaaleja. Ja täältä löytyy sitten materiaalia varhaiskasvatukseen, mitä meillä tällä hetkellä löytyy vaikka, täällä on vaikka bingo ja aakkosjuliste, minkä voi tulostaa. Ja sitten vaikka monikielinen tervehdysryhmän seinälle, vinkit monikielisen ryhmän toimintaan ja sitten on muuta tämmöistä vaihtuvaa materiaalia sitten. Ja samalla löytyy myös tosiaan meidän tukisivusto, asiakaspalvelun tukisivusto sitten, josta löytyy sitten tosiaan näitä, jos kaipaa vaikka tietoa, että mitä ne kirjahyllyt nyt oli tai miten luoda profiili tai vastaavaa, niin tänne voi myös ohjata tosiaan sitten. Ja totta kai meihin voi ottaa yhteyttä meidän asiakaspalvelun kautta. Noin. Eli tässä oli nyt oikeastaan sitten tämä koulutus. Mä jätän nyt tämän tähän hetkeksi aikaa 2 minuuttia. Me kerätään palautetta, että jos on aikaa, jos on kännyköitä, jolla voisi lukea tuon QR-koodin ja antaa palautetta, niin arvostan sitä tosi paljon. Jos mä annan vaikka tämän 2 minuuttia tässä olla ja sitten mä hetken päästä tosiaan katson, onko teille tullut kysyttävää tai saatte kysyä ihan mitä vaan multa sitten tähän liittyen. Mutta jos mä 2 minuuttia tämän tässä nyt annan olla niille, jotka haluaa sen palautelomakkeen täyttää. Hei, mä olisin täältä kysynyt yhden ryhmän puolesta. Joo. Eli jos on ollut se henkilökohtainen tunnus nyt tähän mennessä, Joo. ja nyt kun on ne ryhmäkohtaiset, niin onko se voinut käydä niin, että se henkilökohtainen on hävinnyt sieltä nyt ja se ei saa palautettua niitä, se on rakentanut kaikki kirjahyllyt sinne? Joo. Kyllä, joo, että ne on sitten poistettu ne henkilökohtaiset tunnukset ja sitten siinä on sitten kadonnut sitten se koko profiili valitettavasti. Joo. Joo, okei.
Sitten mä olisin kysynyt noista loruista, kun mä pistin hakukenttään lorut ja riimit, niin sieltä tulee kyllä tosi vähän. Et millä, niinku, voisiko sitä niinku, vinkata sinne, että voisi tehdä että niinku lisää niinku, niitä. Joo, niin, ymmärrän. että ne voisi laittaa kategorioittain niinku loruja. Kyllä. Joo, mun mielestä sieltä löytyy semmoinen hylly, suoraan muistan tästä ulkoa, kun toisinpäin mun mielestä riimit ja lorut. Mä en tiedä, löytyisikö sillä lailla nyt sitten enemmän niitä kirjoja, mutta on samaa mieltä, että mun mielestä ehkä vähän liian vähän löytyy sen aiheisia kirjoja. Mä oon siitä sanonutkin, että olisi mun mielestä kiva, että se monipuolistuisi senkin osalta. Mutta tosiaan mä voin entisestään laittaa palautetta eteenpäin, että sitä ollaan nyt toivottu, että niitä tulisi sitten enemmän ja ehkä vähän selkeämminkin sinne sitten, että voisi olla vaikka jo ihan nimellä runot tai tällaiset ja lorut ja näin. Että tuo riimit ja lorut on vähän semmoinen, että osaako joku hakea sitä, jos ei tiedä ihan konkreettisesti, että se on sillä nimellä. Joo, ja itse asiassa mä nyt hain sillä, niin sillä tuli 0, mutta sitten kun mä laitoin pelkät riimit, niin sitten tulee 50. Mutta sitten on myös niinku, jotain muutakin, mutta se just, että tietää mitä sanaa käyttää, niin se on siitä kiinni. Jeps, kyllä, ymmärrän kyllä ja kiitos palautteesta, niin mä voin entisestään tosiaan laittaa eteenpäin tuota palautetta. Kiitos. Jeps, kiitos. Nyt lopetan tämän näytön jakamisen ja mä samalla lopetan tuon nauhoituksen.